Joo, täällä harjoitukset jatkuu, saatana. Rankkaa tää renkaanvaihto. Toisella puolella on jo kaksi. Enkä ole vielä yhtään kaljaa juon. Perkele, nyt on otettava ja tupakkitauko. Eikä enää väli, miten päin nää tulee, saatana. Liksit meinaa olla. Kyllä nää yhden kesän menee köyhällä, saatana. Siinä jotain pintaa kumminkin. Asennus. Juomaahan pitää olla. Näin. Joo. Onneksi on ainakin hyvin meni. Tai helposti aukes noin mutterit. Tääkin on saatana viismutterinen perkele. Ei ollut tiukas. Hyvin meni kierteillä ainakin toisella puolella. Ei kukaan pilannut kierteitä. Tällaista. Niin on laatu. Hankuukit. Saatana, meitsen ajamiselle riittää kyllä tollaset halvimmatkin. Joo, jatkamme. Pari kummi olis vielä. Voiton puolella ollaan.